Raamattutuntimme aiheena on kaiken kohdalleen asettaminen, osa 14, laki ja armo. Lähtötekstiksi muutamia Raamatun paikkoja, joista ensimmäinen apostolien tekojen 3, jakeesta 19, jakeen 21, ja sen alkuosa alkutekstin mukaan. Taivaan pitää omistamaan hänet, tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista ja hän lähettäisi hänet, joka on teille edeltä määrätty, Kristuksen Jeesuksen. Taivaan pitää omistamaan hänet niihin aikoihin asti, jolloin kaikki jälleen kohdallensa asetetaan, mistä Jumala on ikiajoista saakka puhunut pyhäin profeettainsa suun kautta. Matteus 5, jakeesta 17, jakeeseen 19. Älkää luulko, että minä olen tullut lakia tai profeettoja kumoamaan. En minä ole tullut kumoamaan, vaan täyttämään. Sillä totisesti minä sanon teille, kunnes taivas ja maa katoavat, ei laista katoa pieninkään kirjain, ei ainoakaan piirto ennen kuin kaikki on tapahtunut. Sen tähden, joka purkaa yhdenkään näistä pienimmistä käskyistä ja sillä tavalla opettaa ihmisiä, se pitää pienimmäksi taivasten valtakunnassa kutsuttaman, mutta joka niitä noudattaa ja niin opettaa, se pitää kutsuttaman suureksi taivasten valtakunnassa. Roomalaiskirjeen 3. luku, jakeesta 19 luvun loppuun. Mutta me tiedämme, että kaiken, minkä laki sanoo, sen se puhuu lainalaisille, että jokainen suu tukittaisiin ja koko maailma tulisi syylliseksi Jumalan edessä. Sen tähden, ettei mikään liha tule hänen edessään vanhurskaaksi lain teoista, sillä lain kautta tulee synnin tunto. Mutta nyt Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, on ilmoitettu ilman lakia. Se Jumalan vanhurskaus, joka uskon kautta Jeesukseen Kristukseen tulee kaikkiin ja kaikille, jotka uskovat, sillä ei ole yhtään erotusta. Sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkautta vailla, ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, jonka Jumala on asettanut armoistuimeksi uskon kautta hänen verensä osoittaaksensa vanhurskauttaan, koska hän oli jättänyt rankaisematta ennen tehdyt synnit, jumalallisessa kärsivällisyydessään osoittaaksensa vanhurskauttaan nykyajassa sitä, että hän itse on vanhurskas ja vanhurskauttaa sen, jolla on usko Jeesukseen. Missä siis on kerskaaminen? Se on suljettu pois. Minkä lain kautta? Tekojenko lain? Ei vaan uskon lain kautta. Niin päätämme siis, että ihminen vanhurskautetaan uskon kautta, ilman laintekoja. Vai onko Jumala yksistään juutalaisten Jumala, eikö pakanainkin, on pakanainkin? Koskapa Jumala on yksi, joka vanhurskauttaa ympärileikatut uskosta ja ympärileikkaamattomat uskon kautta. Teemmekö siis lain mitättömäksi uskon kautta? Pois se, vaan me vahvistamme lain. Roomalaiskirje 6, jakeesta 11, jakeeseen 15. Niin tekin pitäkää itsenne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävinä Kristuksessa Jeesuksessa. Älköön siis synti hallitko teidän kuolevaisessa ruumiissanne niin, että olette kuuliaiset sen himoille. Älkääkä antako jäseniänne vääryyden aseiksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseiksi Jumalalle. Sillä synnin ei pidä teitä vallitseman, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Kuinka siis on? Saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lain alla, vaan armon alla? Pois se! Jakeet 22 ja 3. Mutta nyt kun olette synnistä vapautetut ja Jumalan palvelijoiksi tulleet, on teidän hedelmänne pyhitys ja sen loppu on iankaikkinen elämä. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Ja vielä Daniel 7, jakeesta 23, jakeeseen 27. Hän vastasi näin: 4. peto on 4. valtakunta, joka syntyy maan päälle, erilainen kuin kaikki muut valtakunnat. Se syö kaiken maan ja tallaa ja murskaa sen. Ja ne 10 sarvea ovat 10 kuningasta, jotka nousevat siitä valtakunnasta, ja heidän jälkeensä nousee eräs muu, ja hän on erilainen kuin edelliset, ja hän kukistaa 3 kuningasta. Hän puhuu sanoja korkeinta vastaan ja hävittää korkeimman pyhiä.
Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain, ja ne annetaan hänen käteensä ajaksi ja 2 ajaksi ja puoleksi ajaksi. Sitten oikeus istuu tuomiolle, ja hänen valtansa otetaan pois, ja hävitetään ja tuhotaan loppuun asti. Ja valtakunta ja valta ja valtakuntien voima kaiken taivaan alla annetaan korkeimman pyhien kansalle. Hänen valtakuntansa on iankaikkinen valtakunta, ja kaikki vallat palvelevat häntä ja ovat hänelle alamaiset. Kun nyt käymme tutkimaan lakia ja armoa, on ensinnäkin todettava se, että tämä on hyvin vaikea ja kiistelty alue uskovien keskellä. Ja tässä on 2 ääritulkintaa. Ensinnäkin sellainen niin sanottu kristillinen ääritulkinta, että lait eivät ole enää voimassa, ja kaikki on vapaata armoa, vaan lait on kumottu ja muutettu, ja armoa armon päälle ja vapaata. Toinen ääritulkinta on lakihenkinen orjuus ilman juuri mitään vapautta, johon vielä lisätään omia ihmiskäskyjä ja ihmisten perinnäissääntöjä, oikein orjuuden orjuus. Kumpikaan tulkinta ei ole oikea. Alue edelleen on hyvin laaja, ja tällä raamattutunnilla ehdimme katsoa vain vähän keskeisimpiä asioita. Muutama sana lain alkuperästä. Laki annettiin Israelin kansalle erämaavaelluksen aikaan, niin kuin Hesekiel 20 jakeet 10-14 kertovat. Tämä tapahtui Siinain vuorella, josta voitte lukea esimerkiksi 2. Mooseksen kirjan luvut 19 ja 20. Ja se annettiin siellä Mooseksen kautta. Mooses oli välittäjänä, ja muun muassa apostolien teot 7 jakeet 52 ja 53 puhuvat, että siinä oli myöskin enkelien kautta. Jotakin taivaallisia sanansaattajia oli myöskin mukana. Ja tämä laki annettiin Israelin kansalle ja Israelin kansan kautta koko maailmalle, niin kuin koko Jumalan sanakin annettu sen kansan kautta koko maailmalle, niin kuin puhuu 5 Mooses 4 ja 8 ja Psalmin 147 loppu, ja roomalaiskirjeen 3. luvun alkuosan mukaisesti heidät on asetettu kirjoitusten vartijoiksi. Sitten katselemme lain vaikutuspiiriä ja katselemme ensiksi tässä lain opetusta. Vanhan testamentin päivinä pappien ja leeviläisten tuli opettaa sitä kansalle. Esimerkiksi Nehemia 8 luemme alusta näin. Silloin kokoontui kaikki kansa yhtenä miehenä vesiportin edustalla olevalle aukealle, ja he pyysivät Esraa kirjanoppinutta tuomaan Mooseksen lain kirjan, jonka lainherra oli antanut israelilaisille. Niin pappi Esra toi lain seurakunnan eteen sekä miesten että naisten, kaikkien, jotka voivat ymmärtää, mitä kuulivat. Tämä tapahtui 7. kuun 1. päivänä. Hän luki sitä vesiportin edustalla olevalla aukealla päivän koitosta puolipäivään saakka miehille ja naisille, niille, jotka voivat sitä ymmärtää, kaiken kansan kuunnellessa lain kirjan lukemista. Ja jakeesta 7. Sitten Jeesua, Baani, Seeriep ja Jaamin, Akkubo, Sebbetai, Hoodia, Maasia, Kelita, Asaria, Joosadab, Haanan, Pelaaja ja muut leeviläiset opettivat kansalle lakia kansan seisoessa alallansa. Ja he lukivat Jumalan lain kirjaa kappale kappaleelta ja selittivät sen sisällyksen niin, että luettu ymmärrettiin. Pappien ja leeviläisten tuli siis opettaa sitä ja selittää vielä kansalle niin, että luettu ymmärrettiin. Edelleen sitä luettiin lehtimajan juhlilla ja erilaisissa kokoontumisissa. Esimerkiksi tämä Nehemia 8 ja 14. Niin he huomasivat lakiin kirjoitetun, että Herra oli Mooseksen kautta käskenyt israelilaisia asumaan lehtimajoissa juhlan aikana 7. kuussa. Ja sitten mitä siellä tapahtui, jae 18. Ja Jumalan lain kirjaa luettiin joka päivä ensimmäisestä päivästä viimeiseen saakka, ja he viettivät juhlaa 7 päivää, ja 8. päivänä pidettiin juhlakokous säädetyllä tavalla. Lain kirjaa selitettiin ja luettiin.
Ja esimerkiksi myöskin Joosuan kirjan 8. luku jakeet 34 ja 5 kertovat siitä, että tätä luettiin seurakunnalle aina kun seurakunta oli läsnä, kokoontunut kuulemaan vanhan testamentin päivin. Mutta tämä tapahtui myöskin Uuden testamentin aikaan. Tämä ei ole pelkästään vanhatestamentillinen asia. Esimerkiksi apostolien teot 13 jakeesta 13. Ja kun Paavali seuralaisineen oli purjehtinut Pafosta, tulivat he Pamfylian Pergeen, siellä Johannes erosi heistä ja palasi Jerusalemiin. Mutta he vaelsivat Pergestä eteenpäin ja saapuivat Pisidian Antiokiaan, ja he menivät synagogaan sapatin päivänä ja istuutuivat. Ja sitten kuin lakia ja profeettoja oli luettu, lähettivät synagogan esimiehet sanomaan heille: miehet, veljet, jos teillä on jokin kehoituksen sana kansalle, niin puhukaa. Ja tämän vahvistaa vielä apostolien teot 15. luku, jakeet 19-21, jossa opimme edellisellä raamattutunnilla, että 4 perusasian lisäksi sitten jokaisena sapattina opetellaan loppuja Jumalan sanan asioita. Lain noudattaminen. Laki annettiin kaikille. Sitä tuli esimerkiksi kuninkaiden noudattaa hallitessaan. 5. Mooseksen kirja 17. luku jakeesta 18. Ja kun hän on noussut valtaistuimellensa, kirjoituttakoon hän itsellensä kirjaan jäljennöksen tästä laista, joka on leeviläisten pappien huostassa. Ja hän pitääköön sen luonaan ja lukekoon sitä niin kauan kuin elää, oppiaksensa pelkäämään Herraa Jumalaansa ja noudattamaan tarkoin kaikkia tämän lain sanoja ja näitä käskyjä. Ettei hänen sydämensä ylpistyisi hänen veljänsä kohtaan, ja ettei hän poikkeaisi käskyistä ei oikealle eikä vasemmalle, niin että hän ja hänen poikansa kauan hallitsisivat Israelin keskuudessa. Kuninkaille annettiin hallitus ohjenuoraksi. Kumpa tekisivät tänäkin päivänä, niin ei jumalattomuus rehoittaisi. Edelleen koko Israelin kansan tuli tehdä se. 5. Mooseksen kirja 4. luku jakeesta 5. Katso, minä olen opettanut teille käskyt ja säädökset, niin kuin Herra minun Jumalani on minua käskenyt, että seuraisitte niitä siinä maassa, jota te menette ottamaan omaksenne. Noudattakaa ja seuratkaa niitä, sillä se on oleva teidän viisautenne ja ymmärryksenne kansojen silmissä. Kun he kuulevat kaikki nämä käskyt, sanovat he: totisesti viisas ja ymmärtäväinen kansa on tämä suuri kansa. Sillä onko toista suurta kansaa, jonka jumalat ovat sitä niin lähellä kuin Herra meidän Jumalamme on lähellä meitä niin usein kuin me häntä rukoilemme? Ja onko toista suurta kansaa, jolla on niin vanhurskaat käskyt ja säädökset kuin on tämä koko tämä laki, jonka minä tänä päivänä teille annan? Israelin kansan tuli noudattaa lain ja asetusten säädöksiä. Edelleen lähtötekstissämme Matteus 5 jakeesta 17 eteenpäin opimme, että Jeesus myöskin piti koko lain ja noudatti sitä ja kehoitti myöskin toisia noudattamaan. Ja se on voimassa niin kauan kuin taivas ja maa ovat pystyssä. Edelleen huomaamme, että messiaaniset uskovaiset alkuseurakunnan päivinä myöskin noudattivat apostolien teot 21 jakeesta 17. Ja saavuttuamme Jerusalemiin veljet ottivat meidät iloiten vastaan. Seuraavana päivänä Paavali meni meidän kanssamme Jaakobin tykö ja kaikki vanhimmat tulivat sinne saapuville. Ja kun hän oli heitä tervehtinyt, kertoi hän kohta kohdalta kaikki, mitä Jumala hänen palveluksensa kautta oli tehnyt pakanain keskuudessa. Sen kuultuaan he ylistivät Jumalaa ja sanoivat Paavalille: sinä näet, veli, kuinka monta tuhatta juutalaista on tullut uskoon, ja he ovat kaikki lain kiivailijoita. Mutta heille on kerrottu sinusta, että sinä opetat kaikkia pakanain seassa asuvia juutalaisia luopumaan Mooseksesta, ja kiellät heitä ympäri leikkaamasta lapsiaan ja vaeltamasta säädettyjen tapojen mukaan. Mitä siis on tehtävä? Varmaankin on suuri joukko kokoontuva, sillä he saavat kuulla sinun tulleen. Tee siis tämä, minkä me nyt sinulle sanomme. Meillä on täällä 4 miestä, joilla on lupaus täytettävänä. Ota ne luoksesi ja puhdista itsesi heidän kanssansa ja maksa kulut heidän puolestaan, että he saisivat leikkauttaa tukkansa.
Siitä kaikki huomaavat, ettei ole mitään perää siinä, mitä heille on kerrottu sinusta, vaan että sinäkin vaellat lain mukaan ja noudatat sitä. Myöskin messiaaniset uskovat siihen aikaan noudattivat lakia, vaikka toisin huhuttiin ja väitettiin. Nyt edelleen, kun tutkimme lakeja Raamatusta, me havaitsemme, että on erilaisia, erityyppisiä lakeja. Ensinnäkin perustana kaikelle on 10 käskyä. 2. Mooseksen kirjan 20. luku, ja luemme täältä alusta lähtien. Tämä on otsikoitukin sanoilla 10 käskyä. Ja Jumala puhui kaikki nämä sanat ja sanoi, minä olen Herra sinun Jumalasi, joka vein sinut pois Egyptin maasta orjuuden pesästä. Älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Tämä oli ensimmäinen käsky. Ja sitten on jo tämä petovalta, lähinnä katolinen kirkko ja siitä perässä lähinnä muut kirkkokunnat tehnyt ensimmäisen muutoksen, muuttaa ajat ja lait. 2. käsky, Jumalan kuvien tekeminen, on poistettu 10 käskyn opetuksesta kokonaan ja tilalle tehty Kepponen 10. käsky jaettu 2. Mutta 2. käsky on tämä. Älä tee itsellesi Jumalan kuvaa, äläkä mitään kuvaa. Älä niistä, jotka ovat ylhäällä taivaassa. Älä niistä, jotka ovat alhaalla maan päällä. Äläkä niistä, jotka ovat vesissä maan alla. Älä kumarra niitä, äläkä palvele niitä, sillä minä, Herra, sinun Jumalasi, olen kiivas Jumala, joka kostan isien pahat teot lapsille 3. ja 4. polveen niille, jotka minua vihaavat. Mutta teen laupeuden tuhansille, jotka minua rakastavat ja pitävät minun käskyni. Tämä käsky on poistettu, jotta on saatu katoliseen kirkkoon, ortodoksiseen kirkkoon ja moniin muihin paikkoihin neitsyt Marian ja pyhimysten kuvia ja muita alttareita, jotta sitten pokataan ja palvotaan ja ylistetään, niin sen tähden poistettiin tämä. Älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä, sillä Herra ei jätä rankaisematta sitä, joka hänen nimensä turhaan lausuu. Edelleen, muista pyhittää lepopäivä. 6 päivää teet työtä ja toimita kaikki askareesi, mutta 7. päivä on Herran sinun Jumalasi sapatti. Silloin älä mitään askareita toimita, älä sinä älköönkä sinun poikasi tai tyttäresi, sinun palvelijasi tai palvelijattarisi tai juhtasi älköönkä muukalaisisi, joka sinun porteissasi on. Sillä 6. päivänä Herra teki taivaan ja maan ja meren ja kaikki mitä niissä on, mutta 7. päivänä hän lepäsi. Sen tähden Herra siunasi lepopäivän ja pyhitti sen. Tässä on toinen kohta, jossa petosarvi on muuttanut ajat ja lain. 7. päivältä lepopäivä on muutettu auringon Jumalan päivälle, eli sunnuntaille, niin kuin olemme tutkineet. Kunnioita isäsi ja äitiäsi, että kauan eläisit siinä maassa, jonka Herra sinun Jumalasi sinulle antaa. Älä tapa, älä tee huorin, älä varasta, älä sano väärää todistusta lähimmäisestäsi. Älä himoitse lähimmäisesi huonetta, älä himoitse lähimmäisesi vaimoa, äläkä hänen palvelijansa, palvelijatartaan, härkänsä, aasiansa, äläkä mitään, mikä on lähimmäisesi oma. Tämä himoitsemiskäsky sitten jaettiin 2, että saatiin 1 käsky tilalle, kun toinen jätettiin pois. Nyt tämä koko laki on edelleen voimansa, eikä yhtään niistä voi pois ottaa, sillä Jaakobin kirjeen 2. luvussa sanotaan jakeesta 10 näin. Sillä joka pitää koko lain, mutta rikkoo yhtä kohtaa vastaan, se on syypää kaikissa kohdin. Sillä hän, joka on sanonut, älä tee huorin, on myös sanonut, älä tapa, jos et teekään huorin, mutta tapaat, olet lain rikkoja. Tämä on kokonaisuus, eikä pienikään piirto siitä katoa. Ja tulkoon sanottua, että tämä 10 käskyä plus monet muutkin Mooseksen kautta annetut lait ovat koko länsimaisen yhteiskuntajärjestelmän perusta olleet suurelta osin. Ja sen tähden länsimaissa, koska on vanhurskaalle pohjalle pitkälti rakennettu, on ollut suuri siunaus, elintaso ja kaikki hyvää, mikä meillä on. Mutta nyt murennetaan perustat ja tehdään paljon myöskin jumalattomia lakeja, kuten esimerkiksi aborttilaki on yksi laki, joka on kerta kaikkiaan murhaamislaki. Sitten toinen alue Raamatun lainsäädännössä on siviili- ja hallintolaki. 5. Mooseksen kirja, 17. luku, ja luemme täältä
jakeesta 8 eteenpäin pienen esimerkin tästä asiasta. Siis 5 Mooses 17 jakeesta 8. Jos joku murhaa tai omaisuusriitaa tai pahoinpitelyä koskeva asia tai mikä muu asia hyvänsä, josta sinun porteissasi riidellään, näyttää sinusta liian vaikealta ratkaista, niin nouse ja lähde siihen paikkaan, jonka Herra sinun Jumalasi valitsee. Ja mene leeviläisten pappien luo ja sen luo, joka siihen aikaan on tuomarina, kysy heiltä ja he ilmoittavat sinulle tuomion. Ja tee sen mukaan, minkä he sinulle ilmoittavat siinä paikassa, jonka Herra valitsee, ja noudata tarkoin kaikkea, mitä he sinulle opettavat. Tässä on sitten jo siviili- ja hallintoalueita, kuten omaisuusasioita. Ja otan tässä yhden esimerkin, jonka voitte vaikka kotonanne tutkia. 4. Mooseksen kirja 27. luku alkupuolella on perintökaari, miten omaisuus periytyy isiltä pojille. Ja siellä sitten tehtiin myöskin tyttäret tasaveroisiksi perijöiksi sitten poikien rinnalla täällä kohdalla. Tämä on yksi alue, siis siviili- ja hallintolaki, ja jälleen kerran todettakoon, että pitkälti länsimainen lainsäädäntö perustuu juuri siviili- ja hallintolakienkin osalta Raamatun määräyksiin, mutta jumalattomia lakejakin on tehty, ja sitten sitä mukaan tulee myöskin kiroukset. Kolmanneksi meillä on uhri- ja seremonia-laki Raamatussa. 3. Mooseksen kirja, 7. luku ja jakeesta 37. Tämä on se laki polttouhrista, ruokauhrista, syntiuhrista, vikauhrista, vihkiäisuhrista ja yhteysuhrista, jonka lain Herra antoi Moosekselle Siinain vuorella sinä päivänä, jona hän antoi israelilaiselle käskyn tuoda uhrilahjansa Herralle Siinain erämaassa. 3. Mooseksen kirjan luvut 1-7 plus muutamat muut paikat Raamatussa kertovat meille uhri- ja seremonialaista, kuinka tuli Jumalan palvelus elämässä käyttäytyä ja menetellä eri asioissa. Ja vanhassa testamentissahan oli sitten runsaasti erilaisia eläinuhreja, lampaita ja kauriita ja härkiä ja verenvuodatusta, joka kaikki oli esikuvaa Kristuksen Messiaan lopullisesta uhrista meidän syntiemme ja sairauksiemme puolesta Golgatan keskimmaisilla ristillä. Se oli uhrien esikuvien lopullinen täyttymys. Ja tämä käy selville kaikkein kirkkaimmin kenties hebrealaiskirjeen 9. luvusta. Katsomme täältä jakeen 1. Olihan tosin ensimmäiselläkin liitolla Jumalan palvelussäännöt ja maallinen pyhäkkö. Näin alkaa tämä luku. Ja sitten luemme jakeesta 9. Tämä on nykyistä aikaa tarkoittava vertauskuva, ja sen mukaisesti uhrataan lahjoja ja uhreja, jotka eivät kykene tekemään täydelliseksi omassa tunnossaan sitä, joka Jumalan palvelusta toimittaa. Vaan jotka niin kuin ruuat ja juomat ja erilaiset pesotkin ovat ainoastaan lihan sääntöjä, jotka ovat voimassa uuden järjestyksen aikaan asti. Mutta kun Kristus tuli tulevaisen hyvän ylimmäiseksi papiksi, niin hän suuremman ja täydellisimmän majan kautta, joka ei ole käsillä tehty, se on, joka ei ole tätä luomakuntaa, meni ei kauristen ja vasikkain veren kautta, vaan oman verensä kautta kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään ja sai aikaan iankaikkisen lunastuksen. Sillä jos kauristen ja härkäen veri ja hiehon tuhka saastaisten päälle vihmottuna pyhittää lihan puhtauteen, kuinka paljoa enemmän on Kristuksen veri hänen, joka iankaikkisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle puhdistavan meidän oman tuntomme kuolleista teosta palvelemaan elävää Jumalaa. Messias, Kristus, lopullinen uhrien täyttymys. Ja nyt tämän johdosta, koska Kristus, Jeesus, Messias oli uhrien täyttymys, uhri- ja seremonialait ovat vanhatestamentilliselta osaltaan loppu. Hebrealaiskirje 10 jakeesta 5.
Sen tähden hän maailmaan tullessaan sanoo, uhria ja antia sinä et tahtonut, mutta ruumiin sinä minulle valmistit. Polttouhreihin ja syntiuhreihin sinä et mielistynyt. Silloin minä sanoin, katso minä tulen, kirjakääre on minusta kirjoitettu tekemään sinun tahtosi Jumala. Kun hän ensin sanoo, uhreja ja anteja ja polttouhreja ja syntiuhreja sinä et tahtonut, etkä niihin mielistynyt, vaikka niitä lain mukaan uhrataankin, sano hän sitten, katso minä tulen tekemään sinun tahtosi, hän poistaa ensimmäisen pystyttääkseen toisen. Ja tämän tahdon perusteella me olemme pyhitetyt Jeesuksen Kristuksen ruumiin uhrilla kerta kaikkiaan. Se oli kertakaikkinen loppu. Hän tuli maailmaan ja hän tarvitsi lihan ruumiin sovitustyötä varten, koska Aadam lankesi lihassa. Hän eli synnittömän elämän ja antautui syntiuhriksi Golgatan ristille meidän edestämme, että saisimme lahjavanhurskauden. Ja siinä oli vanhatestamentillisten uhrien loppu ja uhrilakien loppu siinä muodossa, kun ne on vanhaan testamenttiin kirjoitettu. Tämä käy selville myöskin hebrealaiskirjeen 7. luvussa jakeesta 11. Jos siis täydellisyys olisi saavutettu leeviläisen pappeuden kautta, niin tähän on kansalaissa sidottu. Miksi sitten oli tarpeen, että nousi toinen pappi Melkisedekin järjestyksen mukaan, eikä tullut nimitetyksi Aaronin järjestyksen mukaan? Sillä pappeuden muuttuessa tapahtuu välttämättä myös lain muutos. Sillä se, josta tämä sanotaan, oli toista sukukuntaa, josta ei kukaan ole alttaritointa hoitanut. Onhan tunnettua, että meidän Herramme on noussut Juudasta, jonka sukukunnan pappeudesta Mooses ei ole mitään puhunut. Ja tämä käy vielä paljon selvemmäksi, kun nousee toinen pappi, Melkisedekin kaltainen, joka ei ole siksi tullut lihallisen käskyn lain mukaan, vaan katoamattoman elämän voimasta. Sillä hänestä todistetaan, sinä olet pappi iankaikkisesti Melkisedekin järjestyksen mukaan. Täten kyllä entinen säädös kumotaan, koska se oli voimaton ja hyödytön, sillä laki ei tehnyt mitään täydelliseksi, mutta sen sijaan tulee parempi toivo, jonka kautta me lähestymme Jumalaa. Ja jae 28. Sillä laki asettaa ylimmäisiksi papeiksi ihmisiä, jotka ovat heikkoja, mutta valan sana, joka on myöhäisempi kuin laki, asettaa pojan iankaikkisesti täydelliseksi tulleen. Ja seuraavan luvun alku. Mutta pääkohta siinä, mistä me puhumme, on tämä. Meillä on sellainen ylimmäinen pappi, joka istuu majesteetin valtaistuimen oikealla puolella taivaissa. Tehdäkseen pappispalvelusta kaikkein pyhimmässä siinä oikeassa majassa, jonka on rakentanut Herra eikä ihminen. Sillä jokainen ylimmäinen pappi asetetaan uhraamaan lahjoja ja uhreja, jonka tähden on välttämätöntä, että tälläkin on jotakin uhraamista. Jos hän siis olisi maan päällä, ei hän olisikaan pappi, koska jo ovat olemassa ne, jotka lain mukaan esiin kantavat lahjoja, ja jotka palvelevat siinä, mikä on taivaallisten kuva ja varjo, niin kuin ilmoitettiin Moosekselle, kun hänen oli valmistettava maja. Sillä hänelle sanottiin, katso, että teet kaikki sen kaavan mukaan, joka sinulle vuorella näytettiin. Mutta tämä taas on saanut niin paljoa jalomman viran, kuin hän on myös paremman liiton välimies, liiton, joka on paremmille lupauksille perustettu. Uhri- ja seremonialakiin, vanhatestamentilliseen jumalanpalveluselämään ja niihin nähden ja pappeuteen nähden tuli lainmuutos. Moosekselainen pappeus, leeviläinen pappeus muuttui melkisedeläiseksi pappeudeksi, ja meillä on ylimmäinen pappi Jeesus. Ja vanhan testamentin uhritoimitukset, ne saivat täyttymyksensä Messiaan uhrissa Golgatalla, ja tähän lakiin tuli loppu ja lain muutos. Meillä on uusi testamentillinen uhri, Golgatan uhri, ja uusitestamentilliset Jumalan palvelussäännöt. Tämä meidän on ymmärrettävä. Uhri- ja seremonialaki muuttui uusitestamentilliseen muotoon. Sitten kysymys, onko sitten laki kumottu Uudessa testamentissa muilta osilta? Onko muilta osilta sitten tapahtunut kumoaminen ja muutos?
Nyt edellä totesimme, että uhri- ja seremonialaki, se vanhatestamentillisessa muodossaan on kerta kaikkiaan loppu, ja siinä tapahtui lainmuutos. Sitten mitä tulee 10 käskyyn ja muihin lakeihin nähden, me luimme Jeesuksen sanat Matteus 5, jakeesta 17 alkaen, että taivas ja maa, niin kauan kuin ne ovat pystyssä, lakiin ei tule pienintäkään muutosta, ja joka sellaista opettaa, hänet pitää kutsuttamaan pienimmäksi taivasten valtakunnassa, että laki muuttuu, sellainen on pienimmäksi kutsuttava. Joka sen sijaan opettaa niin, että se laki on voimassa, hänet tulee suureksi kutsuttamaan taivasten valtakunnassa. Ja ei ainakaan vielä ole taivas ja maa kadonnut, joten laki lienee sitten siltä osin voimassa. Edelleen tämän asian Jeesus vahvisti Matteus 23 alusta näin. Silloin Jeesus puhui kansalle ja opetuslapsilleen sanoen, Mooseksen istuimella istuvat kirjanoppineet ja fariseukset. Sen tähden kaikki, mitä he sanovat teille, se tehkää ja pitäkää, mutta heidän tekojensa mukaan älkää tehkö, sillä he sanovat, mutta eivät tee. Tässäkin Jeesus jälleen kehoittaa selvästi siihen, että Mooseksen lait ja asetukset, ne ovat edelleen voimassa, ei meillä ole oikeutta kumota ja muuttaa ja rikkoa niitä. Edelleen Paavali opettaa tästä samasta asiasta, siinä uskon vanhurskauden luvussa, jonka me luvimme, ja jossa osoitettiin, että me emme tule lain kautta vanhurskaaksi, vaan uskon kautta. Kuitenkin hän päättää tämän jakeessa 31. Teemmekö siis lain mitättömäksi uskon kautta? Pois se, vaan me vahvistamme lain. Edelleen roomalaiskirjeen 7. luvussa, jakeessa 12. Niin laki on kuitenkin pyhä ja käskysana pyhä, vanhurskas ja hyvä. Se on pyhä, vanhurskas ja hyvä ja voimassa, ja se on hyvä, kun sitä lain mukaisesti käytetään. Ja tästä Paavali taasen opettaa ensimmäisen Timoteuskirjeen 1. luvussa, jakeesta 5. Mutta käskyn päämäärä on rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä ja hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. Muutamat ovat hairahtuneet niistä pois ja poikenneet turhiin jaarituksiin, tahtoen olla lainopettajia, vaikka eivät ymmärrä mitä puhuvat ja minkä varmaksi väittävät. Mutta me tiedämme, että laki on hyvä, kun sitä lain mukaisesti käytetään. Ja tiedetään, että lakia ei ole pantu vanhurskaalle, vaan laittomille ja niskoitteleville, jumalattomille ja syntisille, epähurskaille ja epäpyhille, isänsä tappajille ja äitinsä tappajille, murhamiehille, haureellisille, miehimyksille, ihmiskauppiaille, valhettelijoille, valapattoisille ja kaikille muulle, mikä on tervettä oppia vastaan, autuaan Jumalan kirkkauden evankeliumin mukaisesti, joka on minulle uskottu. Tämä on ihan selvää tekstiä. Laki on oikea ja vanhurskas ja pyhä ja voimassa, ja sitä tulee lainmukaisesti käyttää. Se on sitten se Danielin kirjan 7. luvun pieni sarvi, joka muuttaa ajat ja lait ja yrittää kaiken tehdä mitättömäksi, mitä Jumala alun perin on asettanut. Vieläpä Raamattu osoittaa senkin, että kerran Lasimerelläkin soi lain edustajan virsi, Ilmestyskirja 15, jakeesta 2. Ja minä näin ikään kuin lasisen meren tulella sekoitetun, ja niiden, jotka olivat saaneet voiton pedosta ja sen kuvasta ja sen nimen luvusta, seisovan sillä lasisella merellä, ja heillä oli Jumalan kanteleet. Ja he veisasivat Mooseksen Jumalan palvelijan virttä ja Karitsan virttä sanoen, suuret ja ihmeelliset ovat sinun tekosi, Herra Jumala kaikkivaltias, vanhurskaat ja totiset ovat sinun tiesi, sinä kansojen kuningas. Nämä kulkevat käsi kädessä, Mooses ja Karitsa, vielä Lasimerelle saakka. Nyt sitten tarkastelemme lyhyesti lain tehtäviä. Miksi sitten on laki annettu, mikä on sen tarkoitus? Roomalaiskirjeen 3. luvusta luimme jakeet 19 ja 21 jo aikaisemmin.
Lain tehtävä on osoittaa ihmisten syyllisyys ja tehdä koko maailma syylliseksi Jumalan edessä. Toiseksi lain tehtävä on kasvattaa meidät Messiaaseen, Kristukseen. Galattalaiskirjeen 3. luku jakeesta 23. Mutta ennen kuin usko tuli, vartioitiin meitä lain alle suljettuina uskoa varten, joka oli vastedes ilmestyvä. Niin muodoin on laista tullut meille kasvattaja Kristukseen, että me uskosta vanhurskaiksi tulisimme. Edelleen lain tehtävä oli ja on edelleen opettaa vanhurskas vaellus, että tietäisimme mennä oikeiden suuntaviittojen mukaan täällä taivaallisessa liikenteessä. 5 Mooses 4 alusta. Ja nyt Israel, kuule ne käskyt ja säädökset, jotka minä teille opetan, että seuraisitte niitä, eläisitte ja ottaisitte omaksenne sen maan, jonka Herra teidän isineen Jumala teille antaa. Älkää lisätkö mitään siihen, mitä minä teille määrään, älkääkä ottako siitä mitään pois, vaan noudattakaa Herran teidän Jumalanne käskyjä, jotka minä teille annan. Jae 8. Ja onko toista suurta kansaa, jolla on niin vanhurskaat käskyt ja säädökset, kuin on koko tämä laki, jonka minä tänä päivänä teille annan? Se on asetettu sellaisiksi ikään kuin liikennemerkeiksi taivaalliseen liikenteeseen, uskonvaellukseen, että tientäisimme suuntaviitat, kuinka menemme vanhurskauden tiellä eteenpäin. Ja siihen ei saanut mitään lisätä, eikä mitään vähentää. Ja nämä samat sanat löytyy vielä ilmestyskirjan lopusta, ilmestyskirja 22, jakeet 18-19. Jos Herran sanoihin mitä lisätään tai vähennetään, seurauksena on kadotustuomio. Edelleen lain ja käskyjen tarkoitus on se, että me voimme osoittaa rakkautemme 2 suuntaan. Ensinnäkin Jumalaan. Johanneksen 1. kirje 5. luku alusta. Jokainen, joka uskoo, että Jeesus on Kristus, on Jumalasta syntynyt. Ja jokainen, joka rakastaa häntä, joka on synnyttänyt, rakastaa myöskin sitä, joka hänestä on syntynyt. Siitä me tiedämme, että rakastamme Jumalan lapsia, kun rakastamme Jumalaa ja noudatamme hänen käskyjänsä. Sillä rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä, ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Sillä, että me noudatamme käskyjä, Herran käskyjä, me osoitamme, että me rakastamme Jumalaa. On helppo suullaan sanoa, että minä rakastan Jumalaa, mutta me todistamme sen tällä asialla. Ja Herran käskyt eivät ole raskaat, mutta jos siihen lisätään ihmisten perinnäissääntöjä ja ihmisoppia, ihmiskäskyjä, ihmiskieltoja, silloin tulee raskas ies, jota on hirmuisen vaikea kantaa. Jeesus sanoi, että minun ikeni on sovelias ja minun kuormani on keveä kantaa, mutta perinnäissääntöjen ies ja ihmisoppien ja ihmiskäskyjen ies, se on hirmuisen raskas kantaa. Edelleen lain kautta myöskin osoitamme rakkautemme lähimmäisiin. Roomalaiskirjeen 13. luku, ja täältä luemme jakeesta 8 näin. Älkää olko kenellekään mitään velkaa muuta kuin, että toisianne rakastatte, sillä joka toistansa rakastaa, se on lain täyttänyt. Sillä nämä älä tee huorin, älä tapa, älä varasta, älä himoitse ja mikä muu käsky tahansa, ne sisältyvät kaikki tähän sanaan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa, sen tähden on rakkaus lain täyttymys. Se ei ole rakkautta, jos me sanomme lähimmäiselle, että minä rakastan sinua. Sinä olet rakas veli ja sisar minulle Herrassa. Mutta sitten me varastamme tältä lähimmäiseltä tai valhettelemme häneltä. Se ei ole rakkautta. Jos me rakastamme lähimmäistämme, me puhumme hänelle totta, emme varasta, emme valhettele, emme tee mitään sellaisia asioita hänen nähden. Sillä tavalla me todistamme lähimmäisellemme, että me rakastamme häntä, emme tee mitään pahaa hänelle. Sitten kun tarkastelemme Jumalan lakia vanhatestamentillisessä mielessä, sillä lailla on rajoittuneisuus.
Vaikka psalmin 19 jakeiden 8 ja 9 ja roomalaiskirjeen 7. luvun 12 jakeen mukaisesti laki on täydellinen ja pyhä, Raamattu todistaa, että se tuli heikoksi lihan lankeamuksen tähden. Roomalaiskirje 8 alusta. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Sillä mikä laille oli mahdotonta, koska se oli lihan kautta heikoksi tullut, sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa syntisen lihan kaltaisuudessa ja synnin tähden ja tuomitsemalla synnin lihassa. Että lain vanhurskaus täytettäisiin meissä, jotka emme vailla lihan mukaan, vaan hengen. Lihan takia laki tuli heikoksi. Ei voitu saavuttaa vanhurskautta, koska ihmiset rikkoivat sitä. Ja sen tähden täytyi tulla joku, joka meidän puolestamme sen täytti. Ja Jeesus teki sen Golgatalla meidän hyväksemme, että lain vanhurskauteus täytettäisiin meissä hänen uhrinsa kautta. Kun me uskossa Jeesukseen otamme vastaan armon ja Jumalan anteeksi antamuksen, Jeesuksen verenpuhdistuksen. Ja me tiedämme sen varmasti, että Jeesus oli täydellinen ja pyhä syntiuhri meidän tähtemme. Hänelle jopa ruumis valmistettiin sitä varten, kun Aadam lihassa lankesi, että hän tämän synnittömän ruumiinsa verensä kautta ristin kuolemallaan otti lain vanhurskauden noudattamisen kautta viattomana uhrina meidän syntikirouksemme niskaamme, ja me saamme sitten lahjavanhurskauden. Mutta ei hän kumonnut lakia, hän täytti sen meidän puolestamme. Meillä on armon tie, lahjavanhurskauden tie. Hän pyyhki sen kirjoituksen, joka oli meitä vastaan. Pois ristillä oli meidän vastustajamme, joka oli vihollinen, oli erottava väliseinä Jumalan ja ihmisen välillä. Hän teki tämän meidän hyväksemme, koska mahdoton oli lain kautta tulla vanhurskaaksi. Se oli lihan takia, syntinlankemuksen takia tullut heikoksi ja jokainen ihminen on rikkonut lakia. Nyt sitten katselemme hiukan lain ja armon välistä suhdetta. Mooseksen kautta tuli laki, armo ja totuus tuli Jeesuksen kautta. Nyt Raamattu osoittaa, että me emme ole Jeesuksen sovitustyön tähden enää lain orjia. Galattalaiskirje 4 alusta. Mutta minä sanon, niin kauan kuin perillinen on alaikäinen, ei hän missään kohden eroa orjasta, vaikka hän onkin kaiken herra. Vaan hän on holhoojain ja huoneen haltijaan alainen isän määräämään aikaan asti. Samoin mekin, kun olimme alaikäisiä, olimme orjuutetut maailman alkeisvoimien alle. Mutta kun aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa vaimosta syntyneen lainalaiseksi syntyneen, lunastamaan lainalaiset, että me pääsisimme lapsen asemaan. Ja koska te olette lapsia, on Jumala lähettänyt meidän sydämeemme poikansa hengen, joka huutaa Abba, Isä. Niinpä sinä et siis enää ole orja, vaan lapsi, mutta jos olet lapsi, olet myös perillinen Jumalan kautta. Me emme ole lainorjia enää. Me olemme päässeet lapsen asemaan Messiaan sovitustyön perusteella. Hän täytti lain meidän puolestamme. Ja jos me vielä pyrimme sitä tietä noudattamaan, että me lain tekojen kautta tulemme vanhurskaiksi, niin sellaisesta tiestä ei tule mitään hyvää. Se on epäonnistumisen tie. Ja roomalaiskirjeen 4. luvun jakeiden 13-16 perusteella tällainen laintie synnyttää vain vihaa, siinä kaikki. Se, että me emme ole lain orjuudessa, ei tarkoita sitä, etteikö meidän tule kantaa hedelmää ja myöskin uskomme tekoja harrastaa. Täällä on kirjoitettu Jaakobin kirjeen 2. luvussa jakeesta 14 näin. Mitä hyötyä veljeni siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kaiketi usko voi häntä pelastaa. Jos veli tai sisar on alaston ja jokapäiväistä ravintoa vailla, ja joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, mutta ette anna heille ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsestään kuollut.
Jae 26. Sillä niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut, niin myös usko ilman tekoja on kuollut. Huomatkaa ensinnäkin, että tämä ei ole minkäänlaisessa ristiriidassa Paavalin opetuksen kanssa. Hebreankielisen Uuden testamentin mukaan tässä ei ole ollenkaan lainteoista kysymys, vaan toiminnasta, teoista, toiminnasta. Jos me kuulemme uskon sanaa, Raamatun sanaa ja olemme uskossa, mutta sitten näemme siellä jonkun alastoman köyhän, jota pitäisi Raamatun mukaan mennä armahtamaan ja auttamaan ja pyörittelemme peukaloita, hyvä asia, mutta istumme emmekä tee mitään, niin sellaisella uskolla ei ole mitään virkaa. Ja tällaisesta uskosta Jeesus sanoo meille Johanneksen evankeliumin 15. luvussa aika terävät sanat, ja se on vakavasti otettava huomioon, jos me olemme vaan sellaisia peukalon pyörittäjiä, jotka emme tee mitään. Johannes 15 alusta. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois, ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsessään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat, joka pysyy minussa, ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa, ja hän kuivettuu, ja ne kootaan yhteen, ja heitetään tuleen, ja ne palavat. Jos te pysytte minussa, ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Tällainen tulee olla meidän uskonvaelluksemme, uskon kautta istutettuna jaloon viinipuun runkoon Jeesukseen. Ettemme sitten kuivettuisi ja putoaisi pois ja palaisi tulessa. Mutta kun me kannamme hedelmää, niin silloin on ihana asia, ja me kannamme hedelmää, jos Herran sanat pysyvät meissä kaikkineen, ja jos ne pysyvät meissä, niin on valtava lupaus, mitä tahansa saa anoakin, ja tulee rukousvastaus. Edelleen lain ja armon alueeseen liittyy se, että meidän on vaellettava hengessä. Galattalaiskirjeen 5. luku jakeesta 18. Mutta jos te olette hengen kuljetettavina, niin ette ole lain alla. Mutta lihanteot ovat ilmeiset, ja ne ovat haureus, saastaisuus, irstaus. Epäjumalan palvelus, noituus, vihamielisyys, riita, kateellisuus, vihat, juonet, eriseurat, lahkot, kateus, juomingit, mässäykset ja muut sen kaltaiset, joista teille edeltäpäin sanon, niin kuin jo ennenkin olen sanonut, että ne, jotka semmoista harjoittavat, eivät peri Jumalan valtakuntaa. Mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Sellaista vastaan ei ole laki. Ja ne, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omat, ovat ristiinnaulinneet lihansa himoineen ja haluineen. Jos me hengessä elämme, niin myös hengessä vaeltakaamme. Älkäämme olko turhan kunnian pyytäjiä niin, että toisiamme ärsyttelemme, toisiamme kadehdimme. Meidän tulee vaeltaa hengessä. Jos me vaellamme hengessä, niin me luonnostaan teemme sitä, mitä hyvää on, emmekä riko lakia, emmekä ole lain orjuudessa, emme ole lain alla. Mutta jos rupeamme niskoittelemaan, niin laki tulee heti vastaan ja sanoo, että sinä olet syyllinen, teepäs parannus. Ja Paavalihan sanoi, niin kuin luimme roomalaiskirjeen 6. luvusta, että kun me emme ole lain orjuuden alla, vaan armon alla, sillä verukkeella meillä ei ole mitään oikeutta tehdä syntiä ja harjoittaa näitä lihantekoja. Ei mitään oikeutta. Eikä meillä ole myöskään armon, eikä niin sanotun kristillisen vapauden nimissä mitään oikeutta muuttaa Jumalan käskyjä, asetuksia, ei ajanlaskusta ja kalenterista, ei lepopäivästä, ei juhlista, ei muistakaan asioista, mitä Jumala on antanut. Ne on voimassa. Tämä petosarvi tekee sen ja on tehnyt pääasiassa katolisen kirkon kautta. Nyt kun sitten ajattelemme uusitestamentillista aikakautta,
niin lain noudattamisessa, täyttämisessä on kokonaan toinen sävy kuin vanhan liiton päivinä. Vanhan liiton päivinä laki oli kirjoitettu kivitauluihin, mutta uuden liiton päivinä, jossa me elämme, se on kirjoitettu sydämen kivitauluihin. Ja tässä roomalaiskirjeen 7. luvun jakeessa 6 on tämä laatuero ilmoitettu selvästi. Mutta nyt me olemme irti laista ja kuolleet pois siitä, mikä meidät piti vankeina, niin että me palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa, emmekä kirjaimen vanhassa. Tässä on niin kuin selvä ero. Se oli kirjaimen vanha tila ennen. Laki oli kirjoitettu kivitauluihin, nyt me olemme hengen uudessa tilassa, ja nyt laki on kirjoitettu sydämeen. Nyt se on kirjoitettu sydämeen. Vanhan testamentin päivinä oli sillä tavalla, että jos joku rikkoi lakia, niin sieltä voi järjestään lukea, että tällaisista kuoleman synneistä seurasi kuoleman rangaistus yleensä kivittämällä. Mutta nyt uuden liiton armotalouden päivinä, jos me rikomme, on armo ja anteeksi antamus niille, jotka katuvat. Jos esimerkiksi lukisimme Johanneksen evankeliumin 8. luvun alkupuolelta kertomuksen, siellä verekseltään avionrikoksesta tavattiin syntinen nainen. Fariseukset toivat Jeesuksen luo ja sanovat, mitäs tehdään, syntiä tehnyt pitäisi kivittää. No, siinä kävi loppujen lopuksi, niin kuin Jeesus sanoi, joka teistä on synnitön, heittäköön ensimmäisen kiven. Kaikkien oma tunto todisti heitä vastaan, he luikkivat pakoon, ja siihen loppui kivien heittämisaikakausi, kun oli armon ja anteeksi antamuksen aika. Ja Jeesus lopuksi sanoi, että en minäkään sinua tuomitse, mene, äläkä tästä edes enää syntiä tee. Tämä on valtava tämä armon aikakausi. Ja nyt armon aikakaudella laki on kirjoitettu sydämeen. Uuden liiton aikakaudella, niin kuin Jeesus asetti uuden liiton veressä. Jeremia 31 jakeesta 31. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En sellaista liittoa kuin se, jonka minä tein heidän isänsä kanssa silloin, kun minä tartuin heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoo Herra. Vaan tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa niiden päivien tultua, sanoo Herra. Minä panen lakiini heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämiinsä. Ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Silloin ei enää toinen opeta toistansa eikä veli veljensä sanoen, tuntekaa Herra, sillä he kaikki tuntevat minut pienimmästä suurimpaan, sanoo Herra. Sillä minä annan anteeksi heidän rikoksensa, enkä enää muista heidän syntejänsä. Uuden liiton aikakaudella on laki kirjoitettu meidän sydämiimme, meidän sisimpäämme, Jumalan hengellä. Ja nyt Paavali sanoo, että vaikka tämä syntinen kapinallinen ruumis pakkaakin kapinoimaan vastaan ja syntiin houkuttelemaan, niin sydämestään hän sanoo roomalaiskirje 7 ja 22, sillä sisällisen ihmiseni puolesta minä ilolla yhdyn Jumalan lakiin. Sydän ilolla yhtyy Jumalan lakiin. Ruumis panee hanttiin ja kapinoi, mutta hengessä vaeltamalla ruumis ristille naulittuna Kristuksessa myös sekin saadaan kuriin. Ja jos tulee lipsahdus, on armo ja etuoikeus tehdä parannus, nousta, tunnustaa syntinsä, ja Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä, niin kuin on kirjoitettu tänne meille valtava ilmoitus siitä Johanneksen ensimmäisen kirjeen 1. lukuun jakeesta 7. Mutta jos me valkeudessa vaellamme, niin kuin hän on valkeudessa, ja psalmi sanoo, sinun sanasi on valkeus, niin meillä on yhteys keskenämme, ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme, ja totuus ei ole meissä.
Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Kaikesta vääryydestä. Se on valtava etuoikeus. Edelleen Uuden liiton armotalouskaudessa, jossa me elämme, meillä on korkeampi moraalinen laki. Joku voi ajatella, että voi, kun se oli kova se Mooseksen laki. Mutta jos lukisimme Matteuksen evankeliumin 5. luvusta jakeesta 21 eteenpäin, niin Jeesus sanoi, että olette kuulleet sanotuksi, että älä tapaa, mutta minä sanon teille, että joka vihastuu veljensä on murhaaja. Olette kuulleet sanotuksi, älä tee huori, mutta joka katsoo himoiten naista on sydämessään tehnyt jo huori. Meillä on paljon korkeampi moraalinen velvoite Uudessa liitossa kuin Vanhassa liitossa, kun se laki on sydämen lihatauluihin kirjoitettu Pyhällä Hengellä. Ja Uudessa liitossa me emme tee enää tätä pelossa ja vavistuksessa, niin kuin Vanhassa liitossa monta kertaa, vaan rakkaudesta Jumalaan. Rakkaudesta Jumalaan. Me rakastamme häntä niin paljon, ettemme tahdo pahoittaa hänen mieltänsä. Ja me rakastamme niin paljon lähimmäisiämme, ettemme tahdo tehdä pahaa mitään lähimmäiselle. Tämä on Uuden liiton sävy. Mutta voi meitä, jos me niskoittelemme vastaan, voi meitä. Silloin astuu voimaan, mitä on hebrealaiskirjeen 10. luvussa meille kirjoitettuna jakeesta 26. Sillä jos me tahallamme teemme syntiä päästyämme totuuden tuntoon, niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä, vaan hirmuinen tuomion odotus ja tulen kiivaus, joka on kuluttava vastustajat. Joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta 2 tai 3 todistajan todistuksen nojalla kuolemaan. Kuinka paljoa ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitsevan, joka tallaa jalkoihinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty, ja pilkkaa armon henkeä. Sillä me tunnemme hänet, joka on sanonut, minun on kosto ja minä olen maksava, ja vielä Herra on tuomitseva kansansa. Hirmuista on langeta elävän Jumalan käsiin. Hirmuista on langeta elävän Jumalan käsiin. Meidän ei pidä sen tähden Jumalan käskyjä, Jumalan tahtoa rikkoa, vaan rakkaudesta häneen, miellyttää häntä noudattamalla hänen sanansa, ja rakkaudesta lähimmäisimme ei tehdä lähimmäiselle mitään pahaa. Lopuksi vielä luen pari raamatun paikkaa tämän raamattutunnin päätteeksi. Roomalaiskirjeen 3. luvusta, nämä tutut jakeet, jakeesta 29 eteenpäin. Vai onko Jumala yksistään juutalaisten Jumala, eikö pakanainkin? On pakanainkin, koskapa Jumala on yksi, joka vanhurskauttaa ympärileikatut uskosta ja ympärileikkaamattomat uskon kautta. Teemmekö siis lain mitättömäksi uskon kautta? Pois se, vaan me vahvistamme lain. Ja Roomalaiskirjeen 6. luku, jae 14. Sillä synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Kuinka siis on, saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lain alla, vaan armon alla? Pois se. Aamen.